Onks mä muistanut sanoa, että mä inhoan laivamatkoja? Kun tultiin, niin Eckerlinella oli lippujärjestelmä kaatunut. Kaikki tehtiin kynällä ja paperilla. Seppo ei päässyt pissalle, myrskyyn. Ja mikä parasta, ainoat istumapaikat täällä humppa helvetissä. Niin, nyt ollaan Virtsussa ja odotellaan laivaan pääsyä. Ja päästään muuhun saarelle, mistä pääsee Kuressaareen edelleen. Sitten tuolla siltaa pitkin. Olikin nyt sattu high season hinta perjantai-iltapäivänä, tupla hinta. 2,50 kappale, mutta 18,50 oli kokonaiskurjuus. Joo, pitäisikö mennä taas kyytiin? Tule, ops. Oli juomatauko ja pissatauko Sepolle, että jaksaa puoli tuntia ottaa. Laivassa tai toi ihan puoltakaan tuntia kestä. Hyppä sinne kyytiin. Hoppa. Annapa mennä vaan. Hyppä. Niin, hapsa. Anna mennä. Hyvä. Ensimmäinen nähtävyys. Tää on ihan maailmanluokan nähtävyys, tätä et taatusti löydä mistään muualta. Ollaan Orissaaren keskustassa ja tässä on urheilustadion. Ja tässä keskellä stadionia on jalkapallokenttä, minkä keskellä kasvaa tammi keskellä jalkapallokenttää. Neuvostoliiton aikainen köpökävin ei saanut tätä aikanaan irrotettua, siinä oli niin vahvat juuret. Niin. Se jäi keskelle jalkapallokenttää ja paikalliset jalkapalloilijat osaa kuulemma käyttää hyödykseen ton tammen jotenkin. Seuraava nähtävyys, nyt mennään Sepon kanssa kattoo, kun tää on Sepolle sopiva nähtävyys. Me ollaan Maasissa ja täällä on tällainen ritarilinna, liiviläisritarien linna keskiajalta, mikä jo keskiajalla pistettiin 1000 paskaksi. Tanskalaiset räjäytti tämän atomeeksi lähtiessään. Mutta ei olla tässä, tämä on käynyt kerran aikaisemmin, mutta Seppo ei ole esimerkiksi käynyt ikinä, eikä Jaana eikä Emmi. Käyvää kurkkaa. No niin, mennään katsoa nähtävyyttä. Tänne sisällekin löydettiin reikä, mistä päästään tänne linnan muuria sisäpuolelle. Täällä on ihan ehjää täällä alakerrassa. Mutta omalla vastuulla pitää olla täällä. Kerran koira pääsee kattoo nähtävyyttä.